Morjens vaan kaikille, Mikko tässä, ja nyt pien tosi lyhyen intron, koska ei päästä aloittaa maimennusta, vaan pitää aloittaa tästä. Eli meikäläinen, kato kun mä viime sessio ja tämän session välissä mun PlayStation vaihtui siihen Metal Gear Solid 5-malli, ja se tarkoittaa, että mun piti vaihtaa mun kiintolevyt pois, ja mä uppasin kyllä lähtövasin seivit tonne niinku pilveen, mutta jostakin syystä mä en saanut viimeisintä seiviä siitä, joten mun piti pikkusen matkaa pelata uudestaan tähän, ja mä toivon, että mä nyt olen suunnilleen samalla viivalla. Samat päivitykset mä oon tehnyt pillereille, ja kaikissa samoissa paikoissa mä oon käynyt. Mutta ei se nyt sinällään niin paljon mitään väliä, joten let's go! Whatever supplies you may want or need, I suggest you grab them. Hey, thank you. Joo. Kelly, take a look around, see if there's anything we can use. Ihan kaikki, mikä ei ole naulattu lattiaa kiinni, niin lähtee messi. Katsotaas tosta vähän osia, joo. No niin, viesti aidoista. Ei mitään feikkiaitoja, ihan aitoja aitoja. Pitää muistaa putsata tartunnan sannet aitojen luota. Kolmatta kertaa tässä kuussa niitä kertyi niin paljon aitaa vasten, että aita kaatui. Putsaa aidat! Se hyvä, kun se kirjoittelee itselleen tällaisia viestejä pitkin maita ja mantuja. Mitäs tässä on? Stay out of his way. Millaiseksi luulet, että mies tulee, kun se asuu yksin tämmöisessä isossa kylässä? Veikkaan, että siitä voi tulla vähän epävakaa. Okei, saatiin Billin kartta, mitä se sanoo. Kartta Billin kaupungista. Siellä on vaikka mitä. Varmaan jos mä jaksaisin, niin mä osaisin katsoa, että missä me ollaan menty ja niin edespäin, mutta me ei ryhytä nyt siihen. Mut joo, hei, mitäs kaikilla menee? Toivottavasti kaikilla on ihan hauskaa, toivottavasti ootte innoissaan siitä, että tulee lisää lästövasia. Mä en oo vielä päässyt aloittaa sitä mun toista peliä, mutta se on ihan ok. Mä yritän saada ton Until Dawnin äkkiä pois alta. Niin siinä nyt ei varmaan hirveän montaa tuntia enää ole jäljellä, kun sitä varmaan nyt on se kolmisen tuntia ehkä. Pelaa on shakkia. You know how to play this? Yeah. Pretty badly, yeah. I always wanted to learn. Hey, Bobby Fischer! Don't touch anything on that board! Bobby what? Just let it go. Kuka on Bobby Fischer? Mä en, siis, onks toi joku nimi, mikä mun pitäisi tietää? Onks se joku hieno viittaus? Joku on kaatanut ketsupit ja suolet ja pippurit pöydälle. Ihan älytön paikka. Okei, oi, hei, hyvä! Just näin, hyvä! Puukot päivitetty, mitäs tää sanoo? Puukko-opas 1. Teräaseiden kestävyyden parantaminen. Teroittaminen. Kun teräaseen terä on terävä leikkaamiseen tai pistämiseen, tarvitaan tavallista vähemmän voimaa, mikä pidentää terän käyttöikä. Tää on hauska, niin nämä kirjat oikeasti kertoo sulle asioita. Mutta ne on aina just sen verran niinku hajalla, nämä kirjat, että sä et saa sitä kaikkea tietoa irti siitä. Niin silloin Naughty Dogia ei voi syyttää siitä, että ne niinku, että se opettaisi ihmisiä tekemään aseita. Se on ihan kiinnostava idea. Jukevitun boksi. Nice. Mä muuten sanon nyt, että tässäkin vielä, ja mä varmasti toistan tämän vielä kerran, koska ihan jotta asia menee oikeasti perille, niin mä olin aikaisemmin. Niin kuin mä olin jo aikaisemmin sanonut, että siitä kun porukka postaa spoilereita kommentteihin. Until Dawnissa nyt kävi silleen, että henkilö, jolle mä olin jo aikaisemmin asiasta varoittanut uudestaan. Oh, täällä on vanha kalenteri. Where are we going, Bill? Näin metsästäjä joukki on vaarallisen lähellä kaupunkia, onneksi tartutettujen lauma. Wait, I thought we were gonna fix up a car. We? You know how to fix... Bill, just... That's like I said, what I need on the other side of town. That side I don't ever go to, because it's filled with infected. So we're gonna need more guns. No niin, jos nyt hetken aikaa saan niitä selittää. Niin, mä olin jo aikaisemmin sanonut kyseiselle henkilölle, että tiedät kyllä kuka olet, ne kommentit on nyt poistettu. Että älkää postatko spoilereita, vaikka te laittasitte sen varoituksen siihen. Niin kuin, tässä kyseisessä kommentissa oli laitettu niin kuin spoiler, okei, ja sitten oli lyöty enteriä niin monta kertaa, jotta se viesti oli sen verran pitkä, että se YouTuben kommentti jo piilottaa sitten sen itse spoilerin sieltä. Tässä nyt kuitenkin kävi silleen,
Et vaikka mä olin sille jo sitä sanonut, joku vastasi siihen kommenttiin. Ja kun se YouTuben etusivulla näkyy, että hei, olet saanut kommentin, mä klikkasin sen auki ja se näytti sen kommentin kokonaisuudessaan ja sitten se spoilasi mulle jotain Until Dawnista. Please, älkää tehkö sitä. Sä pilaat sen, te pilaatte silloin sen kokemuksen mahdollisesti muille ja mahdollisesti mulle. Älkää tehkö niin. Sillä ei ole mitään pointtia tehdä niin. Se ei hyödytä ketään, kun te kerrotte sen spoilerin sinne. Se ei yhtään ketään hyödytä. Jos joku haluaa tietää, mitä siinä pelissä tapahtuu, se voi Wikipediasta etsiä tai katsoa jostain muualta. Sitä ei tarvitse kertoa siellä kommenteissa. Ymmärretty? Niinku, sori, mä yleensä niinku en niinku halua silleen valittaa kommenteista, antaa niinku ns. Ihmisille sääntöjä, määrätä, mitä joku voi tehdä ja mitä ei. Mutta sanotaan näin vaikka, että mä olen erittäin tyytyväinen silloin, jos niinku kukaan ei postaa spoilerit. Mä en sitä voi estää, mutta please. Niin mä en ala niinku blokkimaan, niinku poistamaan kommenttiosioita ihan vaan siksi. Okei, mä en puhu sitä nyt enää. Yeah, I thought the two of you were inseparable. She's busy. Yeah, sure. Busy. Sounds to me like might be trouble in paradise. Yeah, something like that. Näppiä. Alright, here we go. Okei. Okay, tuolla nähtävästi on. Kattokaa, tuolla näkyy. Why don't you fix one of these cars? Oh my god, you're a genius. I mean the whole time, why on earth hadn't I thought about fixing one of these cars? Okay, don't be a dick. Their tires are rotted and their batteries are dead. You done? I can't even begin to think what the inside of the engine block looked like. Only ones making new car batteries are the military. God damn it! Mä en nyt yhtään keskittynyt tähän. Wow. Noin, okei. Okay. Yes, hyvä. Näin sitä pitää. Just näin, hyvä. Okei. Okay. Sinä mene muualle rapistelemaan. Yes. Hyvä, no se meni paljon paremmin. All right. You gotta check the barricades again. Noin. You neglect the simple shit and now you're paying for it. You know what that means? Taking all the supplies from the warehouse and lugging to the east vents again. Then it'll take Bill, Joel, this way. Okei, okay, joo, sorry. Mä aloin höllöttämään asioista, mitkä ei oikeastaan mitenkään liity tähän peliin ja mä en keskittynyt kunnolla nimeni. Joo, okei, okei. Those things are, at least they're predictable. The normal people that scare me. You of all people should understand that. What does that mean? Nothing. Jotain historiaa. Totani, Last of Us, niinku mun mielestä Naughty Dog... You sure that gate's gonna hold them? Well, I locked it. They don't have a key. No, hyvä pointti. Se on lukossa, niillä ei ole avainta. Jep. Last of Usista mun mielestä on tulossa jo kakkonen, ne niinku on varmistanut sen, että ne tekee uutta Last of Usia. Mutta tälle pelille tuli ainoastaan yksi DLC-chapteri, joka selittää enemmän niinku Ellien menneisyydestä, mutta mä olisin niin halunnut DLC:tä, joka olisi kertonut enemmän niinku näistä, tästä Joelin menneisyydestä, mitä kaikkea se on tehnyt. Sori, mun pitää tsekata nyt, mitä nämä ihmiset haluaa musta. Mä saan Steamissä koko ajan viestiä, mä saan puhelimessa koko ajan viestiä. No niin! Okei, okay, no, okay, let's get back. Back to business. Hyvä, me päästiin tänne kirkolle nyt viimeinkin. Se, mikä me nähtiin silloin siellä horisontissa. Right down here. Well, here we are. You don't touch anything. And you close the door. Arvatkaa vaan, koskeeko Ellia johonkin. Kyllä musta vähän tuntuu, että Ellia koskee johonkin. Let's gear up. What? I need a gun. No, you don't. Joel, I can handle myself. No. Just stay here. It's fine. Just wait around for you two to get me killed. Well, this goes on record as the worst fucking job you've ever taken. Hey, it's up there.
How in the hell is Tess okay with this suicide mission? It's actually her idea. Really? Well, the broad's not as smart as I thought she was. But, fuck her. Seriously, you gotta take that kid back to where you found her. I can't just take her back. Then send her packing, let her find her own way. Look, let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about. A partner. Somebody I had to look after. And in this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed. So you know what I did? I wisened the fuck up. And I realized it's gotta be just me. Bill, it ain't like that. It's bullshit. It is just like that. Hey! What'd I say to you when we walked down the steps? What'd I say? I'm just fixing your stupid pile. Don't touch. God damn it. You keep babysitting long enough, and eventually it's gonna blow up in Bill, your face. Can we please just get on with it? Here. Let's get on with it. Niin en voi väittää. Right, before we go any further, I got something I gotta show you. Okay. What you got? New toy from the toy box. Niin en voi väittää, etteikö... Helvetti sentä. This is a nail bomb. You gotta be really careful. This thing blows, it shreds anybody standing nearby. No niin, no mähän... I've seen your hand. Joo, me nähtiin näitä aikaisemmin. Ugh! Hitto, vie on vihaisen näköinen. Jep. Nämä tehokkaat pommit räjähtävät vihollisen tullessa niiden lähelle. Pommeja voi käyttää hyökkäykseen tai puolustukseen, heittämällä niitä kaaressa painamalla L2 tai asettamalla ne haluttuun paikkaan painamalla R2. Räjähtämättömät pommit voi poimia uudelleen. Nää on lähtöväsi multiplayerissa. Helvetin vaarallinen kapistus. I assume they're out looking for supplies. I mean, you'd be amazed at the shit that they overlook. Anyway, a few months back, they were rolling through and they get overrun by this horde of infected. They were all over the truck. It plows right in the side of the high school. Still sitting there with the battery in it. So we take that battery and we put it in another car. Bingo! I wanted to get it, but it seemed too dangerous with all the infected on that part of town. But fuck it. Joel needs a car. Hey, what if it's damaged? Nah. Those trucks are like tanks. It's just sitting there. Actually, my work. Okei, joo. Niin en voi väittää, etteikö Bill olisi osittain ihan oikeassa sen suhteen, että yksin on helpompi olla. Niin kuin se, että niin kun maailma on muuttunut tällaiseksi, niin jos sä olet yksin, niin tosiaan sun ei tarvi huolehtia kuin vaan itsestäsi. Ja jos sä oikeasti voit elää sen kanssa, että sä teet kaikkes ihan vaan itse selviytyäksesi, niin... Niin kuin ihan, on se ymmärrettävää. Mutta on siinä totta kai myöskin puolessa, jos sulla on kaveri, niin kuin yksi tai kaksi. Jos te oikeasti luotatte toisinne ja teillä on se sellainen niin kuin yhteismeno, niin kyllä se tekee jostakin asioista vaikeampaa, se tekee jostakin asioista helpompia. Enemmän siinä on ehkä niitä hyviä puolia, mutta sitten siinä nimenomaan on se, että sun pitää huolehtia myös niistä muista. Ja jos et sä huolehdi niistä muista, se voi johtaa konfliktiin, joka tekee pahaa teille kaikille. Tämmönen maailma, mikä Last of Usissa on, olisi ihan täys fucking painajainen in real life. Okei, mitäs me päivitellään? Me löydettiin nimittäin uusia työkaluja. Asekotelot. Me halutaan yksi ekstra pistolikotelo nyt, koska sit me ei tarvitse tonkin reppua enää. Me voidaan vaihtaa revolverin ja 9mm välillä tosi nopeasti. Kivääri. Tää lippaan kokoa yksi lisää siihen. Sitten... Haulikko saatiin nyt. Tää on VGV. Katsotaas. No rekyyli ei niinkään ongelma. Latausnopeutta voitais ottaa pikkasen siihen. Noin. Jousi pysyy etäisyyttä. Se on hyvä. Ja jännitysnopeus. Ja sitten... Tää 9mm on semmonen, mitä mä en mielelläni päivitä. Siis tää ase on muutenkin vähän semmonen hätävara, että mä mieluummin käytän melkein mitä tahansa muuta asetta kuin tota.
Tämä on itse asiassa ihan ok ehkä ihmisvihollisia vastaan, mutta noita niinku klikkereitä ja niinku muita tarttuneita vastaan tämä on aika kämäinen. Pitää osua päähän, muuten sille ei tee mitään.